Moikka, niiskuttaja Tarja täällä. 19. päivä. Laitamme tarrat pussukoihin. Mulla ei olekaan sitten meinaan ihan joka päivällä taida olla pussukkaa. Täytyy katsoa, mä en ole ihan varma. Mutta nyt 19. päivä laitettu. Sitten laitetaan tosta kirjaimet L ja V. Noin. Ja 19. päivä me laitetaan, kuulkaa, tämmöset Kinder Country. Nämä on riisisuklaat. Mä katsoin vaan, että jotain Kinder Countrya on. Et en tiedä yhtään, niin kuin millainen riisisuklaa on, mutta tämmösiä otin. V-pussukkaa 5. Ja nyt aion kyllä tehdä niin, että mä näytän tätä vielä tarkemmin, jos joku haluaa katsoa. Muistaakseni 50 senttiä oli K-supermarketissa. Niin, yritän ensi vuonna joko laittaa rahaa sivuun tai alkaa sitten niin kuin, siis syksyllä kuitenkin jo tekeen suunnitelmaa, että mitäs joulukalenteriin tulee. Koska tää on kallista lystiä. Sitten L-pussukkaan laitetaan 4. Mä näytän teille noin pussukot sitten vielä. 19. päivä, se on kuukaa, onko se nyt 5 yötä sitten ja joulu. Ihana. Mikä on sun lempijoululaulu? Mun on Varpunen jouluaamuna. Se on vaan jotenkin niin ihana. Se koskettaa. Ja sitten ne semmoset reippaat joululaulut on kivoja. Tämmöset pussukat lähtee 19. päivän luukkuun lapsille. Ja mulla onkin nyt sillain, että eilisestä alkaen on nyt menossa sitten kassinoille muksuille, eli mä teen nyt nämä viimeiset tässä näillä vaatteilla, tällä perää, niin teen nämä pussukat ja pistän kasseihin ja toimitan sitten etiäpäin. Täytyy katsoa, että kuinka. Mä varmaan pyydän, että Doris poikkee, kun se tuo lapsia Eetulle, että se poikkeisi hakeen täältä ton kassi ja samalla lahjoja. Ne täytyisi katsoa sillain, että mielellään ei lapset näe. Ja koska tontut on tuonut tänne jo lahjoja, vaikka ei olisi jouluaatto. Niin mä pistän niitä eteenpäin. Näin. Mutta 19. päivä. Nähdään huomenna. Ihanaa joulun odotusta. Älä ressaa. Joulu tulee pienemmälläkin vouhottamisella.